Kirjolohen savustushommat tässä pakastimesta otin viime kesän saaliskaloja, semmoinen 1,5 kiloinen ja halkasin sen ja suolasin tollain levällä ja se on 4-5 tuntia ollut suolassa. Hyvän näköinen kala, tosi punainen liha, eikä ole kauheasti läskiä, noita maharasvoja. Mutta savustusta varten niin pannaan sitten kiinni. Ja sitten tuonne savupönttöön, siellä on jo tuleet ja täällä uunissa on leppäkiekkoja, kuivia leppäkiekkoja. Pannaanpa tuo kalaa sinne hyllylle. Noin. Mutta jotakin vielä tuon, eli mulla on tapana laittaa folio noitten leppäkiekkojen päälle, niin kalasta tippuu nestettä ja rasvaa, niin se ei kärtsää sitten. Jos ei siihen laita peltiä tai foliota, niin sitten se rasva ja neste, niin se kärtsää tuolla pohjalla ja antaa tosi tympeen maun tuolle kalalle. Ja kala kannattaa, tietysti kaikki kalat mitä savustaa, niin ne kannattaa savustaa niin, että niillä on nahka ja suomupinta päällä. Niin tuossa on karsinogeeneja eli syöpää aiheuttavia aineita on tuossa savussa, niin mahdollisimman vähän sitä karsinogeenia. Sitten itse savustin ennen paljon, mutta nyt on ollut varmaan kuukausi tai 2, etten ole savustanut yhtä. Pannaanpa se folio tuonne leppäkiekkojen päälle. Siellä on vähän kosteutta tuolla pöntössä, näkyy tulevan ulos. Ihan tämmönen normi ohut folio riittää. Mä tuohon. Kannattaa taittaa tuo folion pää. Niin kun laittaa sinne reuksessa, kun pyöreä tää pönttö, niin se neste mikä tuonne valuu, niin se ei sitten valu siitä tuonne pöntön pohjalle. Siellä on folio, nappasee kaikkia. Ei muuta kuin pientä tulta ja nyt alussa saa olla aika reipaskin tuli. Tuuli haittaa vähän. Harakat ja varikset huomasi, että täällä alkoi savustus. Harakat on käkättänyt tuossa ja ensimmäiset 2 varista tuli jo tuohon kuuseen. 3. huuteli tuolla kauempana. Ne arvelee, että täältä voisi aiheuttaa herkkuja. Siellä puussa hyppelehti. Tuossa äsken sanoin tuosta tuulesta, niin sehän haittaa savustusta sillä tavalla, että se tuuli jähyttää tuota savupönttöä ja sitten se lisää sitä savustusaikaa joskus merkittävästi. Nyt lämpötila on tuossa -1, -2, eli lämpötilan puolesta ihan kiitollinen savustuskeli. Aluksihan tuolta pöntöstä tulee vaaleita savua, se on vesihöyryä ja sitten savu muuttuu ruskeaksi ja se on sitten kun ne leppäkiekot on riittävän kuumia ja sitten savustuksen loppuvaiheessa tuo kannen alta tuleva savu muuttuu taas vaaleaksi, eli se on pelkkää vesihöyryä. Kappas vain kun nappas tuon tarkennuksen pois. No niin, sieltä se tarkennus. Siinä oli jotain savu haittasi tuota tarkennusta. Siellä minun vahtikoira näki toisen koiran. Tuli räiskyy nuotiossa, niinhän sitä sanotaan, mutta ei se tuli räisky, se on tuo kuusipuu. Kuusipuun sisällä on pihkaa, joskus mäntykin räiskyy, mutta eritoten kuusi. Niin pihka kaasuuntuu ja sitten se tavallaan räjähtää ja rikkoo tuon puun lämmön vaikutuksesta. Ja savustus etenee siellä. Mukava pöhinä kuuluu tuolta pöntöstä. Tuo on niin tämmönen tulipaikka tietysti jos ihan kiva, niin vaikka kerrostalon pihallakin, mutta harvan kerrostalon pihalla tämmöisiä on. Voi olla, että siitä tulisi savusta mainintoja tai pitäisi olla toisenlainen tulisi. Tuon katoksen tein viime kesänä. Tässä ei ollut
suomusta ja tarkoitus on yöpyä tuossa keväällä ja sitten myöhemmin kesällä. Puutavara on melkein kaikki tuolta talotehtaalta, mistä tulee polttopuuta ja ikkunat on kierrätyksestä ja pöytäkin on kierrätyksestä ja pellit sain naapurilta, se oli purkamassa tuossa ulkorakennusta. Niin tämä ei tullut maksamaan juuri mitään. Ainoa mitä piti ostaa oli nuo rahin ja painekylästettyä puuta. Tuossa on varmaan mukava nukahtaa ja ottaa pienet nokouset. Mulla on sitten tuohon etupuolelle, niin mulla on siihen laavukangas, voi tavallaan pistää verhot siihen, niin saa olla rauhassa. Mutta se on sitten myöhemmin keväällä ja ensi kesänä. Tarkoitus on yrittää yöpyä tuossa mahdollisimman monena yönä. Mikä ei ole niin mukavaa kuin nukkua ulkona yöllä. Jouluvalojakin on vielä. Kyllähän ne pitäisi jo, tai voisi jo purkaa. Mutta nyt täytyy kyllä kurkata tuonne savupönttöön. No, se tulikin pimiä ja savupöntössä kaikki oli makkeimmille, eli kala on varmasti kypsä. Ja nyt pöntöstä vaan tuo olio pois. Niin kuin näkyy, siitä on tippunut vettä ja rasvasta vettä ja pohjalla on nuo jämät, ne voi laittaa notskiin. Sitten vaan kalaa tuohon vatiin ja mun tapana laittaa tää folio vielä sitten kalan päälle. Joksikin aikaa tuo. Kannattaa heti rynnätä sitä kalarepiä. Eli kala-astia ja folio päälle. Joskus laitan siihen vielä kintaat ja vähän jotain muuta, vaikka patalappuja, se kala hautuu siellä. Vähän ässittyy. Jos tuommoista ihan kuumaa kalaa alkaa repimään, niin se ei ole kauhean mukavaa hommaa. Eikä käytännöllistä. Mutta lämmin savukala se on maukas vielä kylmänäkin leivän päälle. Tuulee.